Täällä luonnossa on aikaa ajatella. Voi seurata maailman menoa kuin sivusta. Olisi helppo antaa hyviä neuvoja päättäjille. Kuitenkin neuvot eivät mene perille. Elävät eri maailmoissa, kiireen ja menestyksen humalassa. Luonto ja varsinkin Lapin luonto parasta lääkettä menestyksen krapulaan. Sen parhaiten oivalsi Urho Kekkonen, joka kävi täällä usein. Kävi katsomassa, miten Suomi ja maailma makaa tunturilta katsoen. Perusti myös tämän UKK-puiston. Sekin päätös syntyi täällä. Takaisin riekkojen pariin. Tällaisen elokuvan selostus lähes tarpeetonta, koska kaiken näkee edessään. Vain täydentävää asiatietoa kohteesta. Olen käynyt täällä Lapissa 44 vuoden aikana noin 100 kertaa. 70-luvulla viikon vaelluksia juuri tänne Saariselälle. Mikä on se vetovoima, joka vetää aina tänne? Se on tämä tilanne, missä olen nyt. Aivot saavat kaipaamansa luontoa, johon ne ovat sopeutuneet tuhansien sukupolvien aikana. Rouvariekko alkaa sukimaan. Herrariekko lähestyy, vahti aluetta, syö siinä lomassa. Vaihtaa kesäpuun päälle, eli päällimmäiset valkoiset sulat ja höyhenet pois. Kevään edistymisen tahtiin, eli suojaväri, riekon paras puolustus. Nämä kaikki toimet riekko osaa luonnostaan, perimän kautta. Luonnossa vain parhaat yksilöt jatkavat sukua. Näin se on kehittynyt tuhansia vuosia. Sukimisen lomassa muutaman sekunnin välein se tarkistaa, katsellaan ympäristöä, onko turvallista sukia. Nyt koen olevani riekon apuna, vahtina, petoja vastaan. Tämä kestää kauan, kun kerran on turvamiehen paikalle saanut. Selvästi näkee, että valkoisen lumipuvun alla on tumma maastopuku. Viimeisimmät aivotutkimukset osoittaa, leppoisasti luonnossa elävät ihmiset ovat onnellisimpia. Stressihormonit aikoinaan kehittyneet hengenvaaran varalta, eli harvoin käytössä. Nykyelämässä lähes jatkuva kilpailu menestymistä, stressihormoni kroonisoituu lähes aina päällä, yölläkin nukkuu huonosti, vaan täällä Lapissa hyvin. Sanoin 2000 vuonna ilmestyneessä Finnish Arctic-ohjelmassa, ettei ihminen itse kehity teknisen kehityksen tahtiin. Nyt se vain vahvistuu. Tunnemme kaiken tekniikasta,
vaan hyvin vähän ihmisen perimästä, meitä ohjaavista toiminnoista. Olen 40 vuoden aikana hakenut vastausta niin sanottu Lapin hulluuteen. Miksi aina tulen taas Lappiin? Vastaus löytyy TV:stä, aivotutkimuksesta. Ihminen on onnellinen silloin, kun se itse päättää kaikista asioista. Täällä se on mahdollista. Edes viikko, kaksi vuodessa. Herra Uros vartioi aluetta viholliselta ja kilpailijoilta, joita vähän vain kerran kävi alueella yksi. Päivä edennyt, voi jo vähän syödäkin välillä. Naaras rouva jatkaa sukimistaan. Maassa jo höyheniä, sulkia, jo paljon. Tässä omat riskinsä, jos tulee kylmä ja vilu. Se on tässä muutaman tunnin aikana sukinut paljon valkoisia sulkia pois. Ruokailu alkaa. Ravinto monipuolistuu. Lumen sulattua. Talvella vain kuivaa, silmuja ja uusia oksia. Rouva sukii lähes jatkuvasti. Herra nukkuu välillä. Minä olen nyt selvästi vartiossa. Kaikilla linnuilla luonnostaan hieno tapa venytellä aika-ajoin, noin tunnin välein. Tämä tapa ihmisilläkin unohtunut. Ehkä luonto opettaa. Oksan puraisu nopea, puolesta sekunnista sekuntiin, koko vaihe. Katsotaan turvallisuutta välillä. Luontoelämyksen kohdatessa on paras unohtaa kellot ja kiireet. Tämä on ainutkertaista. Joka jää eri tavalla muistiin kuin joku hömppänä. Me ihmiset olemme aikoinaan turvallisuuden tähden olleet kyläkunnittain. Nämä kriteerit edelleen ohjaa käytöstämme, vaan tekninen kehitys loikkaa ohi. Netin välityksellä koko maailma on yhtä kylää. Lähes kaikissa luonto-ohjelmissa on musiikki taustana. Tehosteena. Se on laumailmiö, kun isot edellä, niin pienet perässä. Halutaan viihdettä myös korville. On nautinto kuunnella hiljaisuutta ja aitoja luonnon ääniä. Monille se olisi paras stressi ja unilääke. Harjoittele hiljaa luonnossa oloa ja liikkumista. Siitä tulee elämän mittainen hyvä tapa ja hyvä olo.
Vielä ruokailukuva nopeasti, käy oksan syönti. Haukkupala kerralla, silmut kuitenkin mieluimpia. Avonaisen paikan ylitys tehdään juosten. Samalla hyvästit minulle ja meille. Tässä UKK-puiston portti. Monipuoliset opasteet. Aloimme vaellukset täältä 1972 ennen puistoa. Oli enemmän erämaata, jota piisaa vieläkin kaikille. Viimeaikaiset tutkimukset ovat osoittaneet luonnossa liikkuminen ja oleilu terveellistä ja jopa luonto-ohjelma katselu kiireen keskellä. Vain harvat ehtivät tai oivaltavat luonnon merkitystä. Kiilopään piha-alueellakin voi nähdä riekkoja ihailla, ovat melko kesyjä. Tämä herra, koko alueen kunkku. Palumatkalla etelään, suolla jo kurki. Pesintä alkaa jo lähipäivinä. Täällä kevät tulee kohisten. Kiveen jäätynyt jääkuun kufo. Taas hieno Lapin reissumme loppumassa. Noin saras reissu. Iijoella tapan vielä Lappiin menossa olevan pikkukuovin. Tuttu vuosien takaa. Pohjoisen menijöitä varmasti nämäkin vesilinnut. Suomen suurimpia rikkauksia, vuoden aikojen vaihtelu. Tapaamme yöpymispaikalla vielä urospalokärjen. Joka rummuttaa hyvin kaikuvan pönttöön. Nykyaikaa se. Noin 16 lyöntiä 2 sekunnissa. On joustava niska. Rummutuksen tarkoitus viesti naaraalle, olen täällä. Muille uroksille tämä alue on varattu. Toistoja tuli muutaman minuutin välein. Toistakymmentä. Rummutuksen jälkeen kuuntelua, kuuliko kukaan?
Sillä on myös kuuluva huutoääni, usein lentäessään. Meillä täällä kotona Kiimajärvellä ei poroja näe, vaan valkohäntäpeura. Kotimme lammenrannalla. Paljon arempia kuin porot Lapissa.